täytyy mennä tonne Arajoisuulle. Siellä on taas kuulemma vilinää, vilskyttä, helinää, helskyttä ja saukkuja suunnilta. Onko? Todennäköisesti tekee taas pesää siihen kohti. Vai siihen sama mikä on viimeksi? Koska se on ainoa paikka, mikä täällä on auki. Vielä on 3 päivää töitä häiritsemässä harrastusta. Ei ole töitä. Mulle välillä tuntuu, että olisi lottovoitto, jos heittäisivät mun pihallisia. No. Helvetti. Lahti on maksavinaan, niin kohta mä oon tekevillä. Joo. Mä